Helsinkiin on satanut pitkästä aikaa reilusti lunta, ja kaupunkilaiset ovat lähteneet sankoin joukoin pulkkamäkeen. Suosituimpia laskuvälineitä ovat perinteiset muovipulkat, jotka lumisateiden alettua myytiin kaupoista loppuun muutamassa päivässä. 17-vuotiaat Sanni Kinnari ja Saana Riikonen luottavat myös pulkkaan. Helsingin parasta pulkkamäkeä ei tarvitse pohtia kauaa. Varmaan paloheinä. Paloheinä? Joo. Mä tykkään ehkä siitä jyrkkyydestä ja siitä, että se kestää silleen, että voi liukua niin kauan. Musta taivaskalli on paras. Täällä on aika kivoja nää rinteet, ne jos on vielä tylsiä. Sinervykoffin puistossa Stigalla laskevien Mika ja Joonatan Rämön kyydissä kulkee myös X-koira. Katso meitä, haskat meitä! Se tykkää jo laskea tai siis aina aktiviteetteissa mukana, että se tekee kaikkea mitä me tehdään. Onko sulla voima liittää ja sitten niin, nyt kun on vähän tällainen kylmä ilma, niin meillä on normaalisti meillä on valjaat päällä, sit se vetää vielä tuosta Stigan tuonne ylös tuonne mäkkiin, että me näytetään mihin se vetää sen, niin se vetää. Mutta niin kuin nyt näkyy, niin, paikallaolo ei oikein sovellu sille, niin, kun sillä on niin lyhyt toi turkki. Niin, mutta se on meidän paras kaveri ja se yleensä haluaa tänne mäkkiä, että me tullaan niin, sitten itse perässä, siinä aina mitä hän tekee. 24-vuotias intohimoinen pulkkailun harrastaja Reino Pirttijärvi ei ole varma parhaasta laskuvälineestä. Mä muistan, niin kuin, että kun mun yhdellä kaverilla oli pienenä sellainen niin kuin ihan valtava tuubi, sitä tuubiksi sanottiin, semmoinen niin kuin valtava pumpattava rengas, ja mä kuulin vaan tarinoita siitä, kun oli laskenut sillä, että niin kuin verta lensi ja aivotärähdyksiä tuli. Ja mä en jostain syystä vieläkään kokeillut sitä. Niin kyllä mä luulen, että se on se kaikkien keisari. Ja pakko kyllä toisen sanoa, että niin kuin skeittilaudassa on kyllä meininkiä. Niin kuin siis ilman renkaita. Se on tosi vaikeeta. Pienenäkin niin kuin laski kaikella mitä keksi, mutta ehkä nykyään keksii vielä enemmän asioita, joilla laskee. Esimerkiksi pakaste pizzaakin on kokeiltu. Ei toiminut hirveän hyvin. Intohimoiselle pulkkailijalle mäenlaskussa on kysymys muustakin kuin ajan vietteestä. Se on juttu, mitä kaikki tekee ja kaiken ikäiset tekee. Mutta silti musta tuntuu, että jostain syystä se ei ole niinku hirveä iso osa meidän jotain niinku kansallisidentiteettiä. Ja mä en tiedä miksi. Niinku jääkiekko, hyvä, ok, mutta mitäs pulkkailu?